Suomessa on hyvä veliverkosto. Mä haluan kertoa siitä. Järjestellään työpaikkoja ja keksitään tapoja, millä pystytään siirtymään paikasta toiseen. Se on maan tapa. Teidän kannattaa jakaa tätä videoa, koska tämä on tärkeä asia. Otetaan esimerkkinä valtiosihteerit. Valtiosihteerit on ministerin avustajia. Ja kun ministerin pesti loppuu, eli kun hallitus esimerkiksi vaihtuu, niin silloin valtiosihteeri saa 4 kuukauden aikana karenssiaika. Hän ei voi siirtyä muualle töihin 4 kuukauden aikana, vaan hänelle maksetaan sen 4 kuukauden aikana täyspalkka. Ja esimerkiksi Katri Makkonen oli Miltonilla töissä, meni Annika Saarikon valtiosihteeriksi. Ja nyt hän on 4 kuukautta lomalla, saa melkein 50 000 euroa siitä palkkaa karenssilla ja sitten hän menee takaisin Miltoniin. Mitä se 4 kuukauden karenssiaika niinku tarkoittaa? Unohtaako hän kaikki, mitä hän on saanut siellä valtionhallinnossa? Vai mitä tapahtuu sen 4 kuukauden aikana? Miksi tämmöinen 4 kuukautta on edes? Se pitäisi olla paljon pidempi se aika, niin, eikä täydellä palkalla. No otetaan Tuomo Puumalainen, hän tippui eduskunnassa, sitten hän meni valtiosihteeriksi. Nyt hänellä on 4 kuukauden karenssiaika ja hän saa yli 50 tonnia siitä palkkaa. Ja sitten hän menee Veikkaukseen johtajaksi, jossa hän saa 20 000 euroa palkkaa. Miksi Veikkaus yleensä palkkaa uusia johtajia, kun on jo sovittu, että mennään lisenssijärjestelmään ja Veikkauksen toiminnathan silloin pienenee tietysti, kun kilpailu kovenee. Erityisavustajille on vaikka kuinka monta semmoista, jotka on käynyt sen karenssiajan ja mennyt erilaisille konsulteille töihin. Ne menee konsulteille töihin, koska ne on ollut valtionhallinnossa ja päättävässä asemassa ja ne tuntee päättäjät. Nämä on semmoisia asioita, joissa niin kuin maalaisjärki ei voita. Mä en ymmärrä tätä koko asiaa. Miten se voi olla näin? Ja kun niitä on niitä valtiosihteereitä ja erityisavustajia palkattiin pilvin pimein viime hallituskaudella. Nythän Orpo on sanonut, että se vähentää niitä. Ei ole vielä näkynyt sitä vähentämistä, mutta toivotaan, että näin tapahtuu. Mutta Suomessa on muitakin niinku ongelmia. Otetaan sairaanhoidosta esimerkiksi. Sote-alueen johtaja saa 15 000 euroa kuussa. Sen jälkeen hän saa vielä palkkaa siitä, että hän käy kokouksissa. Keskisuomalainen kirjoitti vielä, että Tollet oli saa 15 000 euroa kuukaudessa palkkaa ja sen jälkeen, kun hän saa käynyt kokouksissa, hän saa 5 000. Miettikää vähän, ja sairaanhoitopiirit on ilman rahaa, ne tekee tappioita. Näistä asioista puhutaan enemmän ensi kerralla.